Päivää. Olen liittynyt Tinderiin. Eli eilen oli täytin 18 vuotta ja mä liityin siihen Tinderiin. Eli ja se Tinderi sanoi, että pitää olla yli 18 vuotta. Ja siinä on mun Jeppe koisa. Ja mä liityin Tinderiin. Tänään meni uudet Tinderiin, tänään mä pääsin sitä. Eli kaikkea hyvää. Ja kannattaa kuunnella myös minun laulamia lauluja täällä. Eli olla lähettäin vai sylissäin. Kui virhe sun, kuin sai suukon hurrimman. Olla lähekkäin, vai hekkisen tehti. Viipyvän, kuin kaunis naisen saan. Kui hunduvaa. Kuin vartalat huudelseen, kuin kaunis kukkane on, kuin ne tähti loistaa vai uudet vai hekkitää. Kuin kaunis naisen saan uudelle äidille, tietävin uudelle vai kuin untuvaa. Ja tee uudelleen. Kannattaa kuunnella mun lauluja. Naiset on mun mielestä. Miehet ei vois elää ilman naisia. Naiset on niin kauniita ja myös seksikkäitä naiset. On hieno asia. Ja tuossa oli kokonainen myyrä, nyt on litistynyt se myyrä. Vai hekkitä? Niin. Mun ykkösasia on tämä suukohtelu uudia vastaan tässä, jos mulla on tyttöystävä. Niin. Antaa ihanaa lempeyttä se suukohtelu uudia vasten, eli huudet. Tytön huuli ja pojen huuli, niin vasta, niin, eli bussailu. Antaa ihanaa tunnetta se, antaa ihanaa lempeyttä aina. Niin. Ja. Niin. Ja mä näin tykkäsin mun kuvasta Tinderissä ja ei näe sitä pitäosta tämä kolkelmikap, mulla ei ole sitä pankkikorttia ja et niin Tinderi kun kaunis ja ollaan maasun nyt Ylöjärvellä, eli Ylöjärven merkkikeskustassa. Ja olen Ylöjärvellä, joten kotipaikani on tämä Ylöjärvi. On niin ihanaa se. Jepen kanssa lentittely on niin ihanaa. Jeppe, kuuletko sä junan? Kuuletko sä junan? Kuuletko? Niin. Ja
Jos haluatte tytöt kuunnella mun lauluja, kannattaa Niko Hakosalmi viiva ollaan lähekkäin tai minun laulamia lauluja siihen. Niko Hakosalmi ja minun laulamia lauluja. Etsi se kansio sieltä. Eli kannattaa kuunnella laulamista. Ja naiset on niin ihania. Niin. Mun mielestä ihan kauniita aina. Niin. Ja Jepen kanssa ollaan täällä minkillä. Tammiston vals viet aavan meren tuulapu jossakin on. Kuinnalla lennä laulu sinne lahi, lintu liitävän. Kuin kaunis kukka sen kuisu, kun hurna natsu. Vähän kohtana kotona. Niin. Mä aloitin tämän tubettamisen 14-vuotiaana. Mä sanoin jotain silloin. Eli nyt ollaan kohtona kohtaa. Eli maistetaan ompuja. Nyt. Ampu. Hyvä. Otin omenapuusta. Suosittelen kaikki mennään sinteisiin. Hieno sovellus voi löytää kauniit tyttöystävän itselleen. Ja nyt kohti Vesilahden markkinoita. Eli on ne jopuuden välein. Niin nähdään, kun saattaa kauniit tyttöiset. Pusi pusi tytöille ja moikka.